No niin, tervetuloa jatkamaan Valmerin kanssa VV2K17 MyCareeria. Tosiaan Masahiro Komatsulla mennään täällä näin. Meidän japanilainen kaveri on tekemässä kohta NXT-debyyttiään. Ja mä sain tonne meille 70 overalli nyt lyötyä. Ehkä olisin pikkasen jopa niinku odottanut vähän kovempaa overallia, mutta nyt mennään näillä. Ja siellä joudutaan tosiaan 1-on-1 matsiin Finn Balorin vastaan. Sen verran kävi katsomassa, että tosiaan noi on myöskin lukossa noi movesetit, eli sen takia meillä nyt ei sit suoraan importannut mun alunperin laittamaa movesettia, mitä mä vähän ihmettelin tuossa ekoissa videoissa, minkä takia liikkeet on erilaiset. Mutta mä luulen, että niin kauan kun me nyt pysytään tässä tag team-kuviossa ton Lance Sanderin kanssa, joka näyttää edelleen aivan hirveältä jantterilta, niin kauan kun me pysytään tässä tag team-kuviossa, niin mä en hirveesti varmaan tuu panostamaan niiden liikkeiden avaamiseen, koska nekin maksaa suhteessa aika paljon. Paljon sit jos miettii tota overallia, kun pitäis pildata tähän alkuun. Are you ready? This is NXT! Welcome to NXT. Your future starts now. From humble beginnings, NXT has quickly become one of the hottest sports entertainment brands on the planet. Seth Rollins has become the first NXT champion! Paige, she did it! NXT is where young superstars train to hone their skills and develop their personalities as they take on some of the most talented competitors on the planet. Everyone has their sights set on becoming a champion and earning a call up to the main WWE roster. We're here. Paige here on Raw! Are you kidding me? Seth Rollins wins the title! It's your time. Can you do it? Can you work your way up the ranks? Can you get the crowd to chant your name? Can you become the NXT champion? Your future starts now. Tää oli hieno promopätkä. Mä tykkään NXTistä muutenkin ja tää mun mielestä teki oikeutta sille, että mitä NXT on tapahtunut tässä viime vuosina. Tää on monesti jopa laadukkaampaa kuin itse pääshown toiminta. Tosiaan, niin mitä piti sanoa tuossa aikaisemmin, niin mä en usko, että mä tuun ennen kuin mä oon tyyliin joku oisin sanoisin, kun mä nyt vaikka 80 overalli vähän päälle, niin en usko, että tuun panostamaan noihin movesetteihin. Mä toivon, että se tulisi tapahtumaan kuitenkin tää NXT-aikana, että pääsisi lähelle sitä 80 nyt ainakin. Tai ehkä mun pitää vähän laskea. Täytyy nyt katsoa, miten tota overalli kasvaa nyt ton NXT-boosterin kanssa. Että miten se vaikuttaa. Luulen, että näiden enteranssien osalta tehdään silleen, että ensimmäiset kerrat tyyliin näytetään. Siinä menee muuten Triple H. Mikä tää ilme oikeesti on, voi herra jest. Siinä oli Blake ja Murphy taustalla, mutta nyt on kyllä Matsuhirolla pahempi. Ei mikä Matsuhiro, kun Masahirolla pahempi ummetus päällä. Mitä ikinä. Tosiaan tähän alkuun voisi katsella nää entranset. Mä en nyt tätä mun single-uraa varten suunniteltua entranseja jaksanut alkaa peittelee tai vaihtelemaan. Tää on mä tällainen just shady japanin tyyppi. Toi tengu naamari ei oikein nyt ehkä toimi noilla avoimella, tai kun toi miksikä tota nyt sanotaan, kun noin silmät on ikään kuin avoimena tossa. Et sen olisi kuulunut olla yhtenäinen se toi Tengu-designi, minkä mä tohon olevinaan löin, mutta tällä kertaa näin. Ja toi Great Hero tosiaan johtuu siitä, että silloin kun mä tein sen nimigeneraattorihommelin, niin mä jotenkin oletin jostain toisesta tekstistä sit sen jälkeen, että toi Matsuhiro, ei mikä Matsuhiro, kun Masahiro, koita nyt saakeli
tietää sen hahmos nimi. Niin tota noin, niin se, että se tarkoittaisi niinku Great Heroilta, mutta ilmeisesti tarkoittaakin jotain hallinta laajasti ja sekin vaihtelee vähän, että mitä merkistöä käytetään, mutta se nyt on The Great Hero, koska ei se mitään Masahiroa tai Komatsu ole siellä vaihtoehdoissa. Tämä Finnin entrance on kyllä kovin hieno. Jopa tämä ihan perusversiokin tietysti puhumattakaan nyt siitä vaikuttavasta Demon entrancesta, mitä me nyt ei tietenkään tämmöisenä nyyppänä kun ollaan, niin en vielä päästä demonia todistamaan. Finn ei ikään kuin tarvitse demonia voittaakseen meidät. Mutta ehkä me sekin vielä joskus tulevaisuudessa, kun me kehitetään, niin päästään näkemään. Missäs me ollaan? Me ollaan menty jonnekin piiloon. Mikä siinähän me ollaan, mutta mikä toi tukka on? Oikeesti nää hiukset on tästä niinku aivan kamalasti tehty. Varsinkin noin pitkät hiukset oikeesti. En hirveesti tykkäis valittaa peleistä. Tai se ei ehkä ihan niin hirveesti on mun tyylistä. Toki mutta aina välillä vähän kitisen, mutta niinku nää hiukset tässä pelissä niinku käytännössä kaikilla hahmoilla, joilla on vähänkään pidemmät hiukset, niin ne on aivan kaameita kuraamaan. En tiedä, miten siinä on onnistuttu. Sieltä päästiin jopa aloittaa vahvasti Valorin vastaan. Veikkaan, että hirveän vahvana vire ei välttämättä jatku, mutta toivotaan parasta, pelätään pahinta snap suplex. Pientä potkua ja sen jälkeen Fore Army naamaa. Sitten iskuja vaan, ei jätkä counteras heti, no niin. Nythän tää alkoi, mutta niin alkoi meilläkin, ei muuta kuin kyynärpäätä ohimoa ja sieltä lähtee. Kaveri heitetään kehän toiselle puolelle. Nyt ei muuta kuin dropkickia selkääsi, noin. Pienet tuuletukset tähän, ei mitään pitkää nyt. Noin pitkä tuuletus, just. No ei se nyt onneksi ollut pisin mahdollinen, mitä mä oon nähnyt, mutta liian pitkä tähän paikkaan. Ai, kun Pelora sai counterattu ikävästi. Ai. Ja sinne lennetään niin, että heilahtaa. Nyt oikeesti, come on. Come on, Masahiro. Pitää väistä. Nyt se haluu meidät. Tulee niin dropkikki keskivartaloa, kun vaan voi tulla. Sieltä se tulee! Ja liian nopeesti. Mutta ei Finka kyllä osunut tolla täydellisesti. Come on, ylös. Ei. Jaa. Nyt mä olin sit liian myöhässä. No nyt taisi osua kohille. Ei mukaan. Omasta mielestäni paino on niinku just täydelliseen aikaan, mutta pelin mielestä ei. Selvä. Ei se mitään, tää on kuitenkin kohtuu hyvin käynnistää homma. Inverted DDT-täkö? Ei, se on jonkinnäköinen backbreakeri tulee sieltä. Hyvä, kun ei tunne tätä ikään kuin geneeristä movesettia, joka tässä on alussa käytössä, niin on vähän silleen, mikä liike nyt tulee. Ei, liian myöhään nyt.
Voi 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 voi. Ja heti se hakee Balori sieltä ylimielisenäkin jo cover, mutta ei riitä vielä lähellekään. Nyt pitää päästä pois tästä tilanteesta. Tää ei lupaa meille muuten hyvää. Ei lupaa hyvää. Nyt tuo hyvä Firemaskari counteri sieltä. Ja niskanmurtajaa kehiin. Ei muuta kuin... Aha, nyt mennään näköjään turbuklelle odottamaan Valoria ja saadaan sieltä kaverin nassuun vähän osumaan. Miten se väisi tuon? Aha. Tuon molemmilla päät keltaisella, mutta veikkaan, että siinä on kyllä tehnyt hieman enemmän damagea kuin me. Ei vitsi, ei ei ei. Finin submissiohyökkäyksen. Mä halusinkin, mä joudun käyttää tätä staminaa aika paljon tossa. Itse asiassa kaikki staminamittarit lukunnettamatta tätä viimeistä, mikä ei voikaan kuulua lopullisesti pois. Finillä on muuten kivasti siellä signaturekin ottamassa, mutta niin on muuten meilläkin tällä hetkellä. Olisiko se meidän hetki? Vedetäänkö signatureen? Vedetäänhän se. Kokeillaan nyt vetää cover tässä kohtaa, koska miksi ei. Ja se vielä riitä, luodaan vähän draamaa tähän otteluun. 1-2 ja Finki kauttaa sieltä. Niin kuin Kingi sanoi, niin se onnistui Balorilta helposti. Helposti sekin kautti. Ja sieltä lentää mies. Ja nyt ei counteria. Wow. Backbreakeri perille, kyllä. Noni. Rupeahan tää vähän kulkee nyt. Sieltä vähän potkuu perille. Ei muuta kuin taunttii sinne Finin suuntaan. Anna tulla vaan. Anna tulla vaan, jätkä. Nyt lähtee nimittäin. Noin. Oisko se finis? Mä vaihdoin meidän finiserin. Vaihdoin meidän Shining Wizardin. Sieltä lähtee Shining Wizard! Kapum! Ei voi riittää vielä, en usko. En usko ennen kuin nää... Jo Finkin kautta, se oli muuten oikeesti aika lähellä. Kerkesin jo luulla, että siinäkö se olikin. Ei nyt päästettiin mies pahan paikkaan ylös. Voi voi. Voi voi. Ja sieltä tulee signaturea Valorin puolelta. Noin. Nyt ei saa vaan hävitä tähän oikeesti. Mä en halua hävitä tähän. En halua hävitä tähän. Huhhuh. Sitten vaan pelätään sitä kuuden kraata sieltä. Ja sieltähän se kuuden kraa tulee. Kuuden kraa! Väistin! Nice! Ja sen se kautta... Noniin, ja sieltä lähtee comebackit, voi voi. Mene nyt tekee jotain sille, ettei se pääse aloittaa sitä comebackia. Huhhuh, kun tää jäi vaan kattoo. Niin, siinä palorikella kerää momentumia, että mitä pitäis tehdä nyt sitä? Onneksi heräs sen verran, että ei päästetty Finia käyttää sitä. Nyt tauntit. Napataan iso voitto heti kärkeen. Mitä mä teen? Ei mun signature ollut seisteen tehty, kun... Ei kun finisheri, vaan mä just vaihdoin sen. Se kun vaihat liikettä, muistit, meillä oli se originaali finisheri vielä käytössä. Ei me nyt voida tippua tämmöseen. Hei sentään, huhhuh. Nyt ei Finillekään staminaa yhtään. Liiku, Masahiro, ei! Nyt liiku! Noin! Ja sieltä tulee taas Valorilta counteri. Niin tulee meiltäkin, nyt ei kummallakaan muuten countereita. Backdroppii! Tai big back body droppii. Miks ei tuu finisheri? Hei, mitä hemmet? What? Eiks mä pysty? Aha, mikä tää nyt oli? DDT. Nyt. Hei, mä haluun sen. Where's my fucking finisher, man? Missä mun finisheri on? Okei, ei vissi.
Ei sit vissiin, joo. Snap suplexi. Siis what? No nyt se olisi... Miksi se äsken toiminut? Nyt näyttää muuten siltä... Tää on counteri animaatio. Ei muuten ollu. Ei muuten ollu. Valorilla on signature. Tuleeko tästä Masahiro ensimmäinen voitto? Iso voitto NXT:ssä. Herran jestas, debyyttiottelu. Siitä lähtee tuomari, laskee yleisö, hurraa. Masahiro voittaa, herran jestas. Siellä kaatuu Finn Balor. En kyllä tiedä, miten tää tapahtuu, mutta niin se vaan tapahtuu. Aivan huikeet. Tietysti olisi voinut venyttää tota, mutta olihan mun nyt pakko ottaa tämmönen vähän nopeampi voittohereista NXT-debyytissä. Jos on mahdollisuus voittaa Finn Balor, niin voiko nyt tehdä mitään muuta kuin käydä hakea sen voiton siitä? Mun mielestä ei. Ei me ruveta, jos toi breakout sitä tarkoittaa, että me ruvetaan hakkaamaan Valoria. Se ei ole kuitenkaan... Se ei kuitenkaan nyt Masahirun tapasta tässä vaiheessa. Kuitenkin ollaan FaceTag-tiimissä ja... Ollaan napattu just iso voitto, niin mikä syy meillä nyt olisi hakata... Hakata Finn Balor tässä vaiheessa. Hakataan se sitten jotkut myöhemmin, kun meillä on... Mahdollisesti... Heel-turnia tehtynä ja... Ja mahdollisesti tätä haastamassa... Haastamassa sitten... Valorin NXT-mestaruudesta. Ihan hyvin tulee... Herranjestas, tätä expahan tuli... Enemmän kuin mitä meillä saatiin laitettu startissa expaa meille. Tai mitä toi nyt onkaan, VC. Mut mä luulen, että tää nyt ei kuitenkaan tulla... pelaamaan enempää otteluita, että seuraavassa jaksossa lähdetään ilmeisesti sitten kohti WWE Main Eventtiä. Ja sitten katsotaan, että kuinka Masahiro siellä pärjää. Jaa, eipäs lopetellakaan vielä, se on haastattelu. Please join me. What is next for you? No enkä me nyt voi rupea höpöttää mitään muuta kuin meidän tag team kuvioista, kerran me ollaan tag team kuviossa. I've got my eye on the prize. Pitäisikö meidän pysyä vähän mystillisenä, mä sanon, että I don't need an agenda. Aha, face putos. Niin joo, se on nyt taas vähän tätä, mitä mä puhuin siinä tokassa osassa, että se et välttämättä aina tiedä, mitä sieltä tulee, kun sä luet ton otsikon ja heität sen. Tääkin heitti nyt ihan pirun aggressiivista settiä, että mä murskaan luita, mä dominoin. Eli just vähän niinku päinvastaista, mitä mä ehkä olisin itse halunnut, mutta ei se mitään. Pitää oppia tää systeemi, tää on siellä kerran. No one is safe. Niin. Nice work out there tonight. You keep that up, you'll have a bright future here in NXT. Nice. Toisaalta aika laimeet kehut, kun me just pestiin niinku NXT-mestari, mut hei, ei se mitään. Triple kehuu niinku triple kehuu. Shinsuke Nakamura Zack Ryder. Täytyy sen jälkeen katto. En pääse kattoo sitä, ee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 e. Joo, main eventtihän siellä näyttäis olevan seuraavana. Ei tässä muuta. Me ollaan näköjään tag team -ottelussa. Vitu. Hienon Lance Zanderin kanssa tota Blakea ja Murphy vastaan. Meikäläinen kiittelee, että tässä kohtaa katselin. Mä oon varmaan ensi jakson alkuun taas sitten laittanut noita overallipisteitä sen verran, että ollaan heti alkuun valmiit sitten aloittamaan WWE Main Event. Ei siinä muuta, nähdään sitten niiden seuraavien videoiden parissa.
Moi moi!